Moi Mia, se on Salosen Kauri Night People Groupista, hei. Hei. Onko huono hetki? Ei. Hei, mä halusin soittaa sulle sen takia, kun sä oot ostanut meidän Club Member kanta-asiakaskortin ja osallistunut samalla kilpailuun, jossa voi voittaa 2 hengen matkan Thaimaaseen. Joo. Niin sä oot voittanut tämän kyseisen kilpailun, onneksi olkoon. Oo vai? Oot. Kiitos. Yes. Eli toisin sanoen luvassa on siis viikon bilematka 2 hengelle Thaimaan Phukettiin, siellä majoitukset, bilettämistä Seduction ja Factory yökerhoissa ja iPhonein matkaa, jolla voit ottaa sitten kuvia sieltä reissun päältä. Joo. Niin mä oon suhun yhteydessä vielä myöhemmin tänään, niin sovitaan kaikista yksityiskohdista. Onneksi olkoon vielä voitosta. Joo, kiitos paljon. Joo, kiitti. Joo, kiitos. Hei hei.